Tara, mira sin. Au, mata la porterul. Nyt mä posaitan kanattu kanat. Jau! Tjaukki, minä siin. Mä hakkaan nyt tänään ronimaan. Mulla yltiseltä aika ei meilti ronin takana huipi joka vahast. Näh, näytä jontkin joutne. Woo! Punch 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 punch. Nyt lähme kõnnimästi hästi kiiresti. Ja ronime veel. Ja aitäh! Ui! See tegelikult oli väike hoog. Ja nüüd me poosertama! Tauki pauki!